Koska Forenum on perustettu asiakkaita varten, niin on sen takia tosi tärkeää, että me kuunnellaan asiakkaita. Alkuvaiheissahan oli niin, että me saatiin asiakkailta hyvin viestejä, mutta sitten 2009 me huomattiin, että me ei olla kärryillä siitä, mitä asiakkaat aidosti tarvii aina. Niin me ruvettiin määrätietoisesti kysymään joka ainut kerta, kun asiakas tulee, että mitä tykkäsit. Sen takia sä saat meiltä tulopäivänä ja lähtöpäivänä viestin, että miten kaikki meni. Ja me todella tarvitaan ja halutaan sulta siihen palaute, miten kaikki meni. Sen lisäksi, että me seurataan näitä asiakaspalautteita ylätasolla, niin esimerkiksi meidän siivoojan päivä alkaa sillä, että se katsoo ne sun palautteet eiliseltä. Ja sitten sen mukaan säätää omaa toimintaa. Ja meillä on paljon siivoojia, joilla on kuukausien putki, että ne on saanut pelkästään positiivista palautetta. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka tärkeää meille on, että me palvellaan asiakkaita juuri asiakkaan toiveiden mukaan. Ja sun antama palaute meidän kohteesta näkyy meidän nettisivulla, josta muut asiakkaat näkee sen ja me voidaan vastata siihen. Näitä palautteita käsitellään päivittäin ja toimenpiteet tehdään heti niiden pohjalta. Annathan siis meille jatkossakin palautetta. Ne on meille super tärkeitä.